Moikka! Tervetuloa katsoa, miltä meidän maalaiskodin sisällä näyttää. Peremmälle vaan! Kuten varmaan näitte, kun tulitte tuosta ovesta sisään, niin täällä on ensimmäisenä vastassa tämmönen vanha mikro. Eli osa täällä tavaroista vielä on vähän hassuissa paikoissa, hakee vähän sitä omaa paikkaa, plus sit osa tavaroista on semmosia, mitkä on menossa pois. Niin tää on vähän tämmönen sekava kombo vielä tällä hetkellä. Et yritetään nyt tässä syksyllä saada jotenkin järjesteltyä tavaroita paikoille ja vietyä oikeasti ne kaikki sellaiset, mitkä ei nyt tänne jää, niin muualle. Mutta tämmönen on tää, niinku tää kylmäeteinen ja tästä me sitten aina kuljetaan. Voidaan mennä seuraavaksi katsoa, miltä keittiö näyttää. Figarokin haluaa tulla. Tuutko se mukaan? Tuutko se syli? Tuutko se esittelee meidän keittiöön? Hei, ne on mun hiukset. Älä leikin niillä. Nyt ollaan meidän keittiössä, eli tuosta ulkoeteisestä pääsee suoraan tähän keittiöön. Ja tää on huone, mikä on jossain vaiheessa rempattu, niin kuin varmaan huomaattekin. Tää on ihan kivan kokonen, mutta kyllä tässä huomaa, että tää on vanha keittiö ja täällä on semmosia juttuja, mitkä ei toimi kauhean hyvin, kuten esimerkiksi nämä lavuaarit on tosi pienet ja tästä roiskuu kaikki vesi aina, kun yrittää jotain astioita pestä tai tähän kertyy astioita ja samalla pitäisi tehdä ruokaa, niin ei ole tässä sellaista toimivaa laskutilaa. Niin vähän on sellainen tavallaan hankala, mutta kyllä tällä nyt selviää siihen asti, että on joskus sitten keittiörempan aika. Tästä keittiöstä pääsee niin kuin moneen suuntaan, että tuosta pääsee jatkaa matkaan tonne niin kuin seuraavaan eteiseen. Tai sitten jos menee tonne toisen eteisen tai ton pikkueteisen suuntaan, niin sieltä pääsee sitten yhteen makkariin. Sitten tästä löytyy meidän suihku ja pesukoneelle paikka, tämmönen vähän niin kuin pyykkitila. Tää on semmonen, mitä ei olla nyt suihkuna vielä käytetty, että me ollaan nyt pihasaunalla käyty pesulla pelkästään. Ja varmaan sitten talvella tullaan jonkun verran täällä sitten käymään suihkussa, jos ei aina talvella jaksa mennä lämmittää pihasaunaa. Eli nyt me tullaan meidän olohuoneeseen, mikä on vähän tällainen pitkulan mallinen ja tää on tällainen niin kuin läpikulku huone tavallaan, että tästä pääsee kans 3 eri suuntaan tätä taloa. Todennäköisesti tää talvella ei tule olemaan meidän olohuoneena, vaan toi yksi pienempi huone olisi sitten olkkari ja tästä mahdollisesti tulee vähän semmonen niinku tila, mihin meidän isompi ruokapöytä mahtuu, tähän semmonen ruokasali, kautta sitten ehkä jonnekin nurkkaan tehdään vähän semmoista toista työpistettä, kun me ollaan välillä molemmat etätöissä, niin sitten on eri huoneissa mahdollisuus tehdä etänä töitä. Mutta täältä pääsee sitten makkareihin. Tässä on ekana tää meidän päämakuuhuone, joka on sillain aika iso. Ja täällä on oikeastaan koko talon ainoat tämmöiset järkevät kiintokaapit, mitä pystyy sellaisenaan käyttämään. Toki täällä on kaikenlaisia komeroita, mutta tällaisia tavallaan niin kuin kiintokalusteita vaatteille ja muille ei ole muualla kuin tässä. Että sinne pitää yrittää mahtua kaikki, tai änkeä kaikki omat vaatteet ja liinavaatteet ja muut. Ja tässä on nyt tällä hetkellä toinen tämmönen etätyöskentelypiste, että katsotaan mihin se sitten joskus tulevaisuudessa siirtyy. No sitten tästä pikkuovesta pääsee tänne toiseen makuuhuoneeseen, mikä jo vähän ehkä tuossa aiemmin vilahtikin. Eli tästä pääsee niinku myös kävelemään tämän talon ympäri takaisin tonne keittiöön. Mutta tällä hetkellä tää on niinku lastenhuoneena. Ja tätäkin on niinku toistakin makkaria niin jossain vaiheessa remppailtu, että on pinkupahvit vaihdettu johonkin muuhun. Ja sitten tästä pääsisi takaisin tonne keittiöön, mutta jatketaan tänne mistä tultiinkin ja mennään sitten käymään tuolla toisessa päässä taloa. Tätä huonetta me sanotaan teehuoneeksi tällä hetkellä. Tästä tuli jotenkin semmoinen viba, että tässä voisi pitää jotain tee- tai kahvikutsuja. Mutta periaatteessa tämä on nyt niinku talon keskimmäinen huone.
tai aika keskellä ollaan. Ja tässä on myös ensimmäinen tulisija, mikä tulee vastaan. Todennäköisesti se on ihan toimiva nuohoja, saa sen vielä tarkistaa ja sitä sitten lämmitellään talvella. Ja tästä huoneesta ajateltiin, kun tää on tämmönen pieni ja kompakti, niin tää on varmaan helppo pitää lämpöisenäkin, niin tästä tulisi sitten talven ajaksi olohuone. Sitten tästä ovesta kun mennään, niin päästään keskieteiseen. Täällä tulee varmaan kissa vastaan kohta, kun se meni tuonne verannalle. Tästä pääsisi takaisin keittiöön, eli monesta huoneesta pääsee sillä kulkemaan edestakaisin ympäri tätä taloa. Tästä pääsee sitten tänne keskiverannalle. Täyshaaveissa joskus sitten ottaa semmoiseksi niin kuin pääsisäänkäynti käyttöön. Tällä hetkellä ei siis kuljeta tästä ollenkaan, että tää on vaan nyt tämmöisenä veranta chillailutilana. Ja sitten Figarokin täällä aika usein on katselemassa ulos ja nauttimassa vähän raikkaammasta ilmasta. Tästä ovesta pääsee samaan paikkaan, minne myös täältäkin pääsee, niin mennään tätä kautta. Ja ennen kuin mennään sinne, niin nyt nämä tilat, mitä te olette nähnyt, niin on sellaiset, mitkä tulee olemaan tavallaan meidän ympärivuotisessa käytössä, eli talvella myös näitä tiloja asutetaan ja tästä eteenpäin sitten ei talvikäytössä pidetä näitä huoneita. Toki sielläkin nyt tulee olemaan peruslämmöt päällä ja niin edelleen, mutta nyt kun tätä ei ole vielä rempattu, niin ei meidän mitään järkeä koko tätä taloa asuttaa. Tää on niin iso. No niin, morjesta. Tästä eteenpäin sitten meikäläinen ottaa koppia ja lähdetään katsomaan, että mitä tämän oven takaa löytyy. Onko Narnia vai mitä? Täällä tavarat on vähän enemmän hujan ja hajan. Tätä puolta on käytetty nyt semmosena puskurivyöhykkeenä, saatu tänne näitä ylimääräisiä huonekaluja, mitä täällä on ollut, niin tuotua. Ja toki tässä huoneessa osa näistä huonekaluista on jo täällä valmiiksi ollut, niitä aika paljon löytyy. Se on myöskin hieman majoituskäytössä käytetty silloin, kun apukäsiä on täällä ollut meillä auttelemassa, niin saatu tänne majoitettua. Ja täällä on oikeastaan toinen talon näistä sitten toistaiseksi tiedossa olevista toimivista tulisijoista. Toki sama homma tällekin, eli nuohoja saa tarkastaa, että mikä siellä on hormin kunto. Ja ulkoisesti siinä on vähän kaakeleissa halkeamaan, mutta toivotaan, että on lämmityskelpoinen. Ja tässä oikeastaan nyt sitten, jos mennään katsoa hieman, että mitä täällä niinku rakennuksessa on, niin tämä seinä tässä näin on tehty jälkeenpäin. Se on kevyt seinä, se ei ole hirsinen seinä ja sen takaa löytyy eteiskäytävää. Eli sitten kun päästään eteenpäin täältä taas seuraaviin huoneisiin, niin ne on talon laajennusosaa. Eli 2 sukupolvea kun on täällä asunut, niin on haluttu tehdä tänne oma sisäänkäynti ja silloin tätä isoa salia on hieman pienennetty, että on saatu sinne peräkämppiin omat sisäänkäynnit, etäiskäytävä. Ja tästä huoneesta sitten me ehdittiin jo pinkopahveja repiä ja täällä on pikkasen hämärämpi tunnelma. Täällä ei ole valoja nyt ollenkaan, mitä saataisiin edes päälle, mutta täällä on hirsiseinät otettu näkyviin ja näyttää varsin hyvältä seinien kunto. Niitä ei varsinaisesti välttämättä näkyviin jää, mutta rakenteeltaan hyviä. Ja nämä kaakeliuunit, mitkä täällä päässä talo on, niin ne on jo hieman heikommassa kunnossa. Niitä ei ilmeisesti ole käytetty enää vuosikymmeniin. Ja tuolla talon alla myöskin näiden perustukset, niin ne on jonkun verran pettänyt. Sen näkee ihan selkeästi. Siellä on kiviladonta, mikä on ollut, niin on pettänyt. Ja täällä näkee hyvin, jos tarkemmin kattelee, niin ne on lähtenyt kaatumaan. Niin se on myöskin sitten paloturvallisuusriski, että näitä lähtisi ottaa käyttöön. Eli näiden kohtalo on purkaminen ja katsotaan sitten, että saadaanko näistä kaakeleita talteen vai
ei. Ja seuraava huone, tää niin kun, mitä syvemmälle mennään, niin sitä enemmän tänne on tavaraa pakkaantunut, mutta täällä löytyy sitten taas lisää varastoituja huonekaluja. Eri vuosikymmeniä näkyy täällä monessa eri pinnassa ja huonekalussa. Ja täällä tosiaan on toinen samanlainen kaakeliuuni, mikä oli tuossa äskeisessä huoneessa. Eli näistä periaatteessa pystyisi varmasti näitä kaakeleita yhdistelemään ja saamaan näistä yhden ehjän kaakeliuunin mahdollisesti kasaan. Ja sitten kun mennään eteenpäin, niin täällä on tää eteiskäytävä, mistä puhuin tuossa ison salin puolella. Eli täällä on eteiskäytävää ja komeroa tuolla perällä ja nämä tilat ei ole meillä ollut nyt missään käytössä. Tästä sitten päästään ehkä omaa lempparihuoneeseen, eli tämä viimeinen veranda, mikä nyt toistaiseksi on ollut meillä tämmöinen vähän romun läpikulku eteinen, eli täältä sitten on helppo heittää peräkärrylle näitä jätteitä, ei ole nyt ihan kauhean siivossa kunnossa. Ja tää on sitten jatkossa niin semmonen myöskin sisäänkäynti, mistä sitten remonttien jälkeen pääsisi tonne salin puolelle. Suoraan, ei tarvitsisi kierrellä. Ja tuolta sohvalta löytyy tämän verran vanhin asukki toistaiseksi vielä. Siellä on oma peti Molla-Maijalla. Tässä nyt on oikeastaan tämä lähtötilanne, mistä me lähdetään sitten liikkeelle. Katsellaan ensi kevääseen asti tässä ja varmaan vielä kerkee suunnitelmat muuttuu moneen kertaan. Mutta tän näköinen tämä on tällä hetkellä. Jonkun verran täällä tilamuutoksia joudutaan tekemään nykyisiin asuintarpeisiin liittyen. Saadaan nykyaikaiset kosteet tilat ja meidän tarpeita vastaavat ominaisuudet tänne sitten. Vanha henki totta kai jää ja perinnemenetelmiin rakennetaan, että älkää sitä säikähtäkö. Ja jonkun verran tietysti täällä pitää semmoista huonekalurumpaa tehdä ja sisustaa sillä niin kuin väliaikaisesti, että nytkin täällä tosiaan on nämä vanhan tai niiden edellisten asukkaiden irtoimisto, mikä tänne siis kyllä jääkin, mutta täällä ei tosiaan ole meidän omia toisen kodin huonekaluja ollenkaan, että semmoista väliaikaista sisustusta ja huonekalujen rymsteeraamista tulee kyllä tapahtumaan, että näette sitten sitäkin, että minkälaisia väliratkaisuja tavallaan sen suhteen täällä tulee olemaan ennen kuin päästään sitten remppahommiin. Näette sitten tässä matkan varrella, että miten homma kehittyy ja toivottavasti joskus sitten tulevaisuudessa myös lopputuloksen. Siihen tähdätään, että joskus ehkä ennen eläkkeelle jäämistä ollaan tää saatu valmiiksi. Nyt olette nähnyt, miltä tää näyttää täältä sisältä ja näytetään myös vähän näitä meidän tiluksia tästä jossain kohtaa omalla videollaan. Oi, tervetuloa mukaan, Fikaro. Pääsit juuri suoraan stream-lähetykseen. Niin, näytetään vähän, että minkälaisia ulkorakennuksia täältä löytyy ja mahdollisesti, että mitä niiden sisällä myös on. Mutta niitä on aika monta, niin tehdään sitten niistä yksi oma videonsa jossain vaiheessa, kun ehditään sinne asti. Jes, ja mä voisin itse asiassa kysyä teiltä yhden kysymyksen. On tulossa paljon kaikennäköistä remppahommaa. Yksi on tuolla toi naveta hirseinä, mikä on pullistunut vähän, eli sitä lähdetään oikaiseen ja tekemään uutta ajosiltaa sinne. Ja erinäköisiä tämmöisiä rakentamiseen liittyviä prokkiksia, missä perinnerakennelmia, menetelmiä ja muuta käytetään, niin haluaisitteko te tämmöiseen niin kuin omaa videosarjaa näistä, missä keskitytään siihen niin kuin äijätekemiseen? No ei ehkä vähän väärin sanottu äijätekeminen, mutta remppaaminen. Kyllä mäkin osaan rempata. Osaat. Mutta joo, laittakaa kommentteihin, jos haluatte nähdä jotain tietynlaista, tai just, että tehdään ihan joku oma sarja jostain tämmöisistä niin kuin perinnerakentamista kunnioittaen tehdyistä rempoista tai muuta. Toki se nyt tulee jossain vaiheessa sitten ole ihan semmoista arkipäivää, mutta
Laittakaa toiveita kommentteihin, jos jotain tämmöistä haluatte. Ja myöskin muistakaa laittaa kanava seurantaan, niin näette sitten, mitä kaikkea täällä tulevaisuudessa tapahtuu. Tää oli tässä tältä erää ja nähdään sitten seuraavan videon parissa. Katsotaan, mitä siellä on sitten mahdollisesti sisältönä. Moi moi! Yes, morjes!